Story time! Jotkut on pyytänyt, monet on tehnyt, mä en oo vielä koittanut. Mutta tää on eka kerta, kun mä koitan tehdä story time, tai teen story time videon. Eli mä kerron siitä, kun mun käsi murtu. Se on ainut tapaus, missä mulla olisi jotenkin sattunut mua pahasti, jos olisi joutunut sairaalaan tai jotain tämmöstä. Eli mun oikea käsi on tosiaankin murtunut. Se on murtunut jostain tältä alueelta. Tai joo, mä kerron miten tää meni. Eli me oltiin vähän kauempana Poria. Ehkä semmonen puoli tuntia Porista. Oltiin käymässä siellä. Mun mielestä me oltiin menossa jonnekin uimahalliin. Ja sitten me löydettiin niinku semmonen vähän niinku Suomen Tivoli. Mut niinku pienempi mun mielestä. Mä en siis muista tästä hirveästi mitään, koska mä olin silloin 6-vuotias. Mutta sitten äiti antoi mulle 6 € rahaa, että osta 2 lippua ja sit saat niillä mennä tonne laitteisiin. Sitten mä kävin ostaa 2 lippua ja mä menin Pomppulinnaan. Siellä mä sitten niinku koitin tehdä seinäpäkkäriä. Mä en oo ikinä ollut missään päkkärissä hyvä, mut silloin vaan tuli niinku, että joo, nyt mä teen tätä. En mä tiedä, mä en muista, se tuntui, että niinku ne meni ihan täydellisesti silleen huii koko ajan, mut ei varmaan oo mennyt. Mutta joo, siinä sitten jonkin aikaa olin, ja sitten meillä oli myös sitten ne, ketkä oli niinku mun kanssa siellä, niin sitten ehkä noin puolet niistä lähti jonnekin muualle, ja niillä oli sitten auto, ja ne lähti jonnekin, en mä tiedä minne ne lähti, mutta johonkin varmaan syömään, tai mä en oo yhtään nyt varma. No, sit mä kerran koitin tehdä sitä, ja sitten mun käsi, se jäi selän alle, tai jotenkin silleen. Sitten se niin kuin tästä näin, niin se ylitaittu tosta noin ihan niin kuin älyttömästi. Silleen, että siitä kuuluu kaks. Tommonen ääni siitä kuuluu. Ja sit mä olin silleen, että ai helvetti, että nyt sattuu. Mä rupesin itkemään. Ja kun mä oon ollut aina semmonen lapsi, että mä en oo itkenyt melkein mistään niin kuin yleensä. Niin sit mun äiti hätääntyi, koska se tiesi, että nyt on jotain sattunut. Se sanoi, että apua, apua kaikille ihmisille, ketä siinä oli. Mut kukaan ei reagoinut siihen, koska se on ihan normaalia, että lapsi itkee. No sitten me soitettiin niille muille, että moi, tulkaa hakea auto, käydään tossa lähilääkärissä. Sit me käytiin, vai oliks, en muista mikä se oli, mutta joku niinku lääkäri. Ne vaan pisti siihen, silleen sanoi, tai että nämä vaan pisti siihen semmoisen harson, mikä meni niinku tosta käestä ja sitten tosta pää ympäri. Sitten me lähdettiin taksilla Poriin. Matka kesti noin 1,5 tuntia ja mä nukuin sen koko matkan. No sit siellä Porissa, niin ne röntgen kuvas sen mun käen. Ja ne totesi, että siellä on murtuma. Ai, mennäänpäs vielä vähän ajassa taaksepäin. Eli kun me tultiin sinne, niin mun eessä oli semmonen tyyppi, kenen käsi oli ehkä murtunut. Kuka tietää, mutta se itki ihan älyttömästi. Mutta se ei halunnut mennä sinne röntgenkuvauksiin, joten se vaan laittiin kotiin. Ja niinku, että joo, me ei voi tehdä tälle mitään, me ei voi kuvata tätä. Sitten mä menin sinne. Mä en itkenyt yhtään, mulla ei ollut mitään hätää siinä. Siihen sattui ihan perkeleesti. Sitten se piti niinku laittaa niin suoraksi kuin pystyi, mutta en mä pystynyt laittaa sitä, kun se oli niin kipeä. Mutta mä yritin vaan laittaa sitä niin kovaa, mä olin silleen. Mutta silleen, niinku, kuitenkin olin silleen, koska mä olin niin jännittynyt siitä tilanteesta. Sitten me katsottiin ne kuvat, joo, siellä on murtuma. Sitten ne pisti kipsin siihen. Ja ennen sitä kipsiä mun mielestä pisti joku vähän paperimainen joku juttu. Mä muistan sen koko ajan, kun se yksi rouva laittoi sitä kipsiä mulle, niin mä puhuin sille koko ajan. Siitä on jopa video, mutta mä en tiedä, onko sitä video enää tallessa. Ja sitten ne sanoi, että sä oot nyt noin 4 viikkoa, eli noin 1 kuukauden oot kotona. Ja sitten mä soittaan tai laittaa viestiä, kun teidän pitää tulla tänne uudestaan. No sitten mä olin siinä, se oli ihan hyvin parantunut se käsi, ei siihen niin hirveästi, tai en mä tuntenut tietenkään mitään. Sitten aina muovipussin tietenkin laitoin siihen päälle, kun menin suihkuun ja tälleen. Joten se käsi oli varmaan aika likainen ja sitä kutitti koko ajan tosi paljon, sen mä muistan. No sitten me mentiin takaisin sinne lääkäriin. Ja niin joo, sit se meni silleen, että ne nukutti mut. Ne sanoi, että joo, sut nukutetaan nyt.
Mä en oo ihan sata varma, mutta mun mielestä mulla laittiin semmonen tähän kohtaan käteen, semmonen muovinen, missä oli jotain nestettä sisällä. Mä en siis, se saattaa olla ihan vaan, että mä oon vaan niinku luullut silleen, mutta semmonen muistikuva mulla on jäänyt. Sit mulle kai annettiin niinku jotain juttua, ja sit mä rupesin puhua ihan höpöjä, että kello on 5400 miljoonaa. Ja sitten, mut jossain kohdassa oli nukutettu. Ja siellä kun mä olin nukkunut, niin siellä oli tehty niin, että se mun kipsi oli leikattu pois. Tuohon kohtaan kyynärpäähän oli purattu reikä kai, niinku. Ja sit siinä oli laittu semmoista rautatikut. Mä en tiennyt miltä ne näytti, koska sen jälkeen kun ne oli laittanut ne rautatikut, ne oli pistänyt siihen päälle sitten kipsin. Sitten mä heräsin ja mä näin, että oho, että mun vieressä on tämmönen lelu tai tämmönen, onkohan mulla, ei mulla enää sitä oo, mutta se oli semmonen pehmokoira. Ja sitten, tai se oli niinku pehmolelu, joo, semmonen koira. Ja sitten äiti oli vaan sanonut, että sä oot niinku nukkunut nyt, me ollaan 3 tuntia odotettu sä, että sä heräisit. Sitten mä heräsin ja mä olin taas noin kuukauden olin sitten kotona. Ja sitten taas tuli viesti, että nyt teidän pitää tulla lääkärin tai tänne sairaalaan. Tai en mä tiedä, onko siitä tullut jotain viestiä tai jotain, mutta varmaan aika varattu tai jotain tälleen. Me mentiin sinne sairaalaan ja sitten se kipsi leikattiin. Ja sillä oli semmoset tosi isot sakset ja mun eessä oli taas semmonen joku tyyppi ja sillä oli myös kipsi. Mut se lähti karkuun, se juosi koko sen sairaala ympäri, ettei sitä leikattais, kun se pelkäsi niitä saksia niin paljon. Sit mä olin silleen, okei, no niin leikataan tää. Sit se niinku leikkasi sen pois. Mä näin, että se käsi oli niinku aivan luikku, siinä oli vaan luu ja ehkä nahka. Ja sitten ne ei puuduttanut mua, ne ei nukuttanut mua, ne vaan meni jonnekin huoneeseen, tai mä menin jonnekin huoneeseen, sitten mä näin ne rautatikut, oli niinku tässä kohdalla näin. Ne sanoi, että ne ottaa ne pois. Ja kun ne ottaa ne pois, niin se sattuu sen verran, että nipistäisi tuosta käestä noin. Mutta se asiahan ei mennyt niin, että se tuntui siltä, että se vaan nipisti sitä, vaan se otti semmosilla isoilla jutuilla silleen tälleen. Ja kaikki luulee, että se vaan pikkasen sattuu siellä. Se rupesi repimään niitä, ne ei millään lähtenyt. Verta tirskui ihan sairaasti siellä. Mä huusin, itkin, raivosin. Sit äiti yritti lukea mulle jotain vitsi roope akuankkaa. Ja sitten niinku se otti ne molemmat irti. Mä niin itkin. Ja sitten sitten ne lähti sieltä pois, se oli aivan veressä. Sen jälkeen mä en muista enää mitä oli tapahtunut, mutta se sattui niin paljon, että niinku ja sitten mentiin kotiin ja se käsi oli edelleen ihan luikku. Mä en voinut tehdä sillä melkein mitään, kun ei siellä ollut yhtään lihasta. Mä en edes pystynyt niinku about nostaa tälleen näin. Niin sit siinä meni joku ehkä kuukautta, ehkä pari viikkoa ja sit se oli ihan normaali taas. Sitten vähän punttia, ei vaan. Mutta joo, tässä oli mun story time, kun mun käsi murtu. Mä en tiedä, teinkö mä lisää näitä story timea, nimittäin mun elämässä ei oo tapahtunut hirveästi mitään tommosia pahoja tilanteita. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja se on sitten biisi.